UFO-vartijat. Sean Cahill. Entinen laivaston päällikkö pudotti äskettäin oman UAP-materiaalinsa podcastiin. Valitettavasti tästä videosta ei vielä jaettu tarkkoja yksityiskohtia. Podcastaaja sanoi, että Sean tarkenteli UAP-materiaalia, jonka jaoimme näytöllä, mutta valitettavasti hän ei tehnyt niin haastattelumme aikana. En halua paljastaa paikkaa tai mitään toistaiseksi, mutta voin ilokseni vahvistaa, että se oli melko tuore video, kertoo haastattelija. Puhun hänen kanssaan pian uudelleen ja kysyn häneltä, mitä hän voi sanoa asiasta julkisesti. Olemme saaneet tiedon, että paikka on Luis Elizondon tontilla kuvattu UAP. Tässä vielä kuva. Minulle henkilökohtaisesti näyttää siltä, että tämä video on otettu jossain Länsi-Yhdysvalloissa. UFO-vartijat.